Monosen sävelys Satu Maa Tango Poon esittämänä. Peukut pystyy Mikolle ja Marjalle. Kyllä. On se niin ihana esitys. Hienosti meni, todella ihanaa, semmoista tiettyä vanhanaikaista puhtautta ja viattomuutta. Tämä oli loistava suoritus Mikolta ja Marjalta. Tällä harjoituksissa olemme tietenkin heitä nähneet useamman kerran ja tämä oli ehdottomasti paras veto niin sanotusti. Ihana keveyden tunnelma, nainen liitelee miehen käsivarsilla. Marjan ihanan keskittyneesti läsnä ja Mikko on loistava partneri. That was puhuivat beautiful. Toisilleen tanssiin, minun mielestäni.